Tänään on ollut aitassa siivouspäivä. Aamulla tein tuossa vähän tuollaisia talokorviksia ja sitten innostuin vähän siivoilemaan. Täällä rappi ja hovimestari sanoo teille mukavaa päivää. Täällä on tämän näköistä. Tämän näköistä täällä aitassa. Siellä on minun kattokruunu ja siinä on vielä enkelikin päällä. Tällaista täällä on. Jaanan taideaitassa. Mitäs tykkäätte kokonaisuudessaan? Täällä on kyllä ihan kiva näperellä kaikkea. Noi. Siellä on kaapin päällä vähän tavaraa. Ja kaappi kyllä vetää kivasti sisäänsä. Siellä on matkalaukku. Ja vähän odottaa kassimaalaamista ja tällaista täällä. Jaana Artia. Noi, täällä on kaikkea. Oottehan te nähneet nää siellä livessä. Siinä on minun maalaama peilikin. Siellä. Tämmöstä tänne tänään. Mukavaa lauantaipäivää teille kaikille.